ytimekkäästi hei siitä, että mitä se läheisyyden pelko on, niin hirveän monella meistä on sitä. Me ei yleensä olla siitä ollenkaan tietoisia, me ei tunnisteta sitä. Mutta meidän maassa on hirveän paljon kollektiivista turvattomuutta. Ja totta kai se tulee, se turvattomuus, eli se pelko, silloin myöskin meidän ihmissuhteisiin. Näissä parisuhdekuvioissa se erityisesti näkyy tosi hyvin. Ja mä kerron tästä tällaisen esimerkin, taas asiakaskeissi, mutta yksi mun aivan ihastuttava, hän on miespuolinen, mutta tämä voisi olla, tämä on ihan niinku täysin sukupuolesta riippumaton asia tai mistään identifioitumisjutusta riippumaton asia. Hänellä on, tai siinä kohtaa oli ollut semmoinen tuore tapailukuvio, joka niinku meni tosi syväksi. Nopeasti syvä yhteys ja sitten siinä oli tullut tämmöiset, miten voi sanoa, fyysillis-romantilliset tilanteet kehiin. Ja yhtäkkiä tämä mun asiakas olikin ihan silleen, että joo, ei tämä tunnu missään. Ei tunnu missään, ei tunnu miltä. Ei enää tunnu yhtään miltään tämä homma. Ja mikä tässä nyt on, kun ei lähe. Ja joo, ei tämä tunnu miltään. Ja niin, tavallaan jotenkin vähän jäätävää, että kun sitten kumppani kokelas on siinä ihan silleen, että joo, että hänen tunteet vaan tässä syvenee ja tämä on niin mahtavaa. Okei, no sitten me lähdettiin tutkittamaan mun asiakkaan kanssa tätä hommelia ja sitten mä olin silleen, että no, et mennään niin kuin kehoon, että työskennellään niin kuin somaattisesti ja kuunnellaan, mitä siellä kehossa tapahtuu. Ja sitten me tehtiin yksi semmoinen harjoitus ja mä olin kysynyt tältä mun asiakkaalta, että tunnistatko sä niin kuin, että sulla olisi jotain pelkoa tässä kuviossa. Ei ole mitään pelkoa. En mä tunnista kyllä mitään pelkoa. Että ei mua niinku pelota. Että ei musta vaan tunnu miltä. Mä oon silleen, että okei. Ja sitten kun me oltiin tehty tää harjoitus, niin mun asiakas huomasi, että wow, täällä onkin niinku ihan jäätävää painetta tää kropassa. Ja ihan semmos niinku. Ja sit hän niinku, että mitä, että onks tää pelkoa? Sitten mä oon silleen, että tää on pelkoa. Ja se hirveän usein naamioituu sellaisesta, ei musta tunnu miltä. Ei tunnu, joo, ei tunnu miltään. Ja ihmissuhteesta joskus näkyy, parisuhteesta joskus näkyy silleen, että tiistaina me ollaan ihan silleen, että aah, mä haluun sunkaan naimisia, ja keskiviikkona me ollaan ihan silleen, että äkkiä pitäisi päästä pois tästä, vähän ahdistaa, kauheeta. Tämä on tyypillistä läheisyyden pelkoa ja se naamioituu niin, että esimerkiksi, että ei musta yhtäkkiä tunnukaan miltään. Tai toinen ärsyttää mua jotenkin ihan sikana, että silloinkin niin kuin väärinvärinen tukka, että ei tämä olekaan hyvä juttu. Ja se kertoo vaan niin kuin siitä, että meidän elämän matkalla kertyneet haavat läheisyyden suhteen. Kun mä puhun läheisyydestä, mä puhun siitä, että mitä on olla intiimisti toisen ihmisen kanssa paljaana, emotionaalisesti, haavoittuvaisena, tarvitsevana, keskeneräisenä, inhimillisenä ihmisenä. Rakkaus laittaa kaikki meidät vähän polvilleen. Se tekee meistä niin haavoittuvaisia rakkauden edessä, että tavallaan kaikki ollaan avuttomia. Koska me ei voida omistaa sitä rakkautta, eikä me voida kontrolloida, eikä me voida hallita sitä. Ja me tiedetään tämä aina intuitiivisesti. Mutta sitten kun meitä pelottaa paljon, niin me yritetään tehdä just noita kaikkia asioita monin eri tavoin. Ja yksi tapa koittaa niin kuin kontrolloida ja hallita sitä pelkoa, esimerkiksi menettämisen pelkoa, torjutuksi tulemisen pelkoa, sitä haavoittuvuutta, on just se, että joo, ei tämä tunnu missään, ei tunnu miltään. Ja miten se sitten jatkui se sessio mun asiakkaan kanssa, niin me niin kuin työskenneltiin sen kanssa, että hän voisi samaan aikaan niin kuin kunnioittaa tätä kehollista kokemusta ja sitä yhteyttä siihen omaan pelkoon. Että hän voi kunnioittaa sitä, hän voi luoda itselleen turvaa. Ja sitten hän voi pitää kaiken sen lämmön tässä, mitä hän oikeasti kokee tätä ihmistä kohtaan. Että kaikki se niinku palautui ja tuli siihen sitten näkyväksi. Että hän uskalsi ikään kuin niinku sukeltaa takaisin sinne kehon tasolle, että mitä täällä oikeasti tapahtuu ja mitä kaikkea mä oikeasti tunnen. Eli mennä vähän siitä pelon jäämuurista läpi. Ja silloin tulee niin kuin mahdolliseksi just esimerkiksi läheisyyden ja etäisyyden säätely, koska mitä tämä mun kumppani oli tehnyt, kun tämä mun asiakas oli tehnyt, mitä hän halusi tehdä suhteessa siihen kumppaniinsa, niin vaan vetäytyy.
Ja tämähän just on se, että kun meitä alkaa pelottaa, niin me herkästi joko vetäydytään, tai sitten me aletaan jahtaamaan, tai sitten me kontrolloidaan, me kehitetään riitaa, me yritetään saada se toinen ihminen niin kuin etäämässä, vaikka se olisi ihana ja vaikka se olisi meille rakas. Ja joskus, kun me ei tiedosteta niitä meidän pelkoja kylliksi, niin ne meidän pelot todellakin niin kuin voi tuhota hyvänkin suhteen, kun me ei ymmärretä, että kysymys on meidän pelosta, jota me projisoidaan ehkä sen toisen päälle. Okei, tästä voisi lähteä nyt niin kuin miljoonaan suuntaan niin kuin avaamaan lisää, mutta tässä jotain siitä, että mitä se läheisyyden pelko niin kuin pohjimmiltaan on. Että se kumpuaa just niistä meidän varhaisista kokemuksista, meidän varhaisten hoivaajien kanssa. Ja se ei tarkoita, että meillä on ollut jotain paska lapsuus tai meitä on rakastettu, vaan se on hirveän usein sellaista ylisukupolvista turvattomuutta ja tunneyhteydettömyyttä ja kaikkea sitä, mikä sinne tulee niin kuin väliin. Yksin jäämistä omien tunteiden kanssa, torjutuksi tulemista, hylätyksi tulemista. Okei, siellä on niin kuin kaikkea ja siellä voi totta kai olla myöskin traumaa, mutta se hyvä uutinen on se, että meillä on toivoa tämän asian kanssa, että me voidaan opetella sisäisen turvan taitoja, läheisyyden taitoja, läheisyyden ja etäisyyden säätelyä, kaikkea sitä, mikä auttaa meitä handlaamaan ja tiedostaa kaikki näitä meidän niin kuin vaikuttimia suhteissa. Ja silloin me pystytään tietoisesti rakentamaan syvää turvallista yhteyttä itsemme kanssa ja sitten sellaisten ihmisten kanssa, jotka haluaa tehdä tätä samaa. Niin rakkaasti tervetuloa kaiken tämän äärelle, mun lähelle, ihmissuhdeverkkokurssille. Se ei ole pelkästään niin kuin parisuhteita varten, vaan se on ihan kaikkia ihmissuhteita varten. Ja niin kuin, se lähestymistapa siinä on just se, että mikä meidän suhde on itseemme ja että me niin kuin voimaudutaan suhteessa itseemme ja sitten myös suhteessa toisiin ihmisiin. Pikkuhiljaa oman tahtiin, lempeästi ja pehmeästi. Joo, mä todella toivon, että sä sait tästä videosta oivalluksia ja lämpimästi tervetuloa sille verkkokurssille ja muillekin mun verkkokursseille, jos kutsuu. Moikka!